Haminalainen Reijo Vainikka on tullut Loviisan kesäraveihin kakeraburin. Minkälainen hevonen tää kake on? Tää on erittäin miellyttävä hevonen kotona. Tää on melkein kuin rahaa panis pankkiin. Melkein kuin laitais rahaa pankkiin? Niin, oikein miellyttävä. Mitenkäs tällaiseen ravikilpailuun valmistaudutaan? No ei, siis pitää vähän sen ees treenata. Sitten viime tingas niin vähän pöllyttää. Joo. Miten siellä hevosta pöllytä? No pitää niitä tavallaan hiitata vetoja ja muutaman päivän ennen starttia. Kakellaan tänään lähtörata 12. Joo. Miltä se kuulostaa? Ei, se on kolmonen se lähtörata, vaikka numero 12. Aha. Volkista 40 tonnia. Onko se hyvä paikka lähteä? No onhan siitä. Ketään tuttaa takaa päälle. Mitenkäs kake, onko se hermostunut vai miksi se päätään vähän heiluttaa? Pikkasen on sellainen, pitää touhuta aina jotain. Vähän kilpailujännitystä? No vähän varmaan. Onks hevosella enemmän vai miehellä? Hevosella. Hevonen jännittää, mutta Reijo ei. Ei enää, tässä vaiheessa. Ei muuta kuin onnea kilpailuun. Kiitos paljon.